Niin ja tervetuloa uuden videon pari. Ja tässä videossa avataan tää Max 87 Foot Hero Upgrade paketti. Ja jos ootte tän itse jo tehnyt, kun ootte katsonut tän videon, niin kommentoikaa alas, että mitä saitte täältä itse. Ja ennen kuin me lähdetään avaamaan tää, niin tehdään tää ja avataan, niin ennen sitä kertoo ihan nopeasti. Täältä tosiaan täältä tulee, niin kun käydään läpi ne parhaimmat, niin mun mielestä sieltä kai ainakin voi tulla Jaja Ture, Marquisio. No ne on ne kaksi, mitä mä todellakin haluan, mut muita mä en kyllä yhtään muista, mut on se muitakin ihan ok kortteja, joten mulla ei mitään muista kuvaa, mä en jaksa mennä futbiniin. Ja tehdään tää niinku ruletti tyyliin. Ja tää saattaa mennä hetken aikaa siihen, että mä etin ne kaikki, kun mä en muistahan kaikkia maita, mut silti. Niin tehdään tänään rulettina tämä Foot Hero Upgrade. Ja tänne lähtee Koretzka. Se maksaa 50 tonnia, mutta ei mua se kiinnosta, että se maksaa 50 tonnia, vaan se, kun en mä käyttää kuitenkaan, niin parempi se on myydä, kuin jättää klubin pohjalle, tai jokseen käyttää SPCn. Ja yksi Foot Champions player, mikä mä jokseen ostaa uutta pelaa, niin haluan jopa näin. Ostin vaan yhden pelaajan, se oli tää Pareho. Ja täällä tosiaan tää tiimi näyttää, tai siis tää me pistetään tänne. Ja 87 maksi eroja. Tosiaan kommentoikaa ihmeessä olisi, mitä saitte täältä itse. Kiinnostaa toivottavasti kuulla, koska no täältä voi tosiaan tulla se Jaja Ture, se on ehdottomasti se, minkä mä haluan, mutta mä tiedän sen, että sitä ei tule, koska mulla on huono tuuri. Mut joo. Tai ei huono tuuri siis, mutta näitä tämmösiä heroja, no en mä tiedä, jotenkin musta tuntuu, että me ei kuitenkaan tulla saamaan, mutta ei voi ikinä tietää. Okei, mä nopeasti teen täältä jonkun kuvan, ja sitten laitetaan, niin mä otan vaikka sitten viimeisimmästä videosta tää pikkukuvan. Se on hyvin helppoa laittaa tuonne pikkukuva tonne. Ja tehdään silleen, että just näette, että se avautuu. Ei silleen, että te näette yhtään mitään, mutta te näette, että se avautuu. Näin. Ja niin, näette, että se avautuu. Tulee vähän semmoista ilmettäkin. Ja mullahan se olisi vaan yksi näyttö, mutta mä vaan peitän mun silmät sillä, mä skippaan tän tosi nopeasti. Mä en kato sitä ollenkaan. Ja laitan klubiin heti, kun pystyy, noin. Se on siellä. Tein tän tosi nopeasti, joten näin. Nyt se avautuu ja laitan sen pois. Noin. Ja nyt ei sitten mokata tätä ruletti-hommaa, koska viimeksi mä vähän mokasin sitten sen ikonijutun kanssa. Mä myös sieltä alteen möin Lumberin, koska se oli niin no se hinta tulee tippumaan varmasti, niin se oli varmasti ihan fiksua. Eli nyt palataan Search, Hero. Ja etetään sitten maita. Ja toisaalta tulee mitään muistikuvaa. Me käydään yksitellen niin läpi tää jokainen nää niin kirjain maista, joten jos mä muistan jotakin. Tai mä taisin vastaan tosi vaikeeta, kun en mä oikeesti muista, kun ehkä just taas muutamat. No mä muistan, että ainakin, mä en tiedä, onko Ranska paras. Okei, no se ei kuitenkaan Ranska. Mikä on semmonen huonoin? Ehkä olisi fiksua. No siis tää ei ole todellakaan huono, mä voisin jopa ottaa tähän mielellään, mutta mä muistan, että se on ainakin semmonen, minkä täältä voi saada. Eli Saudi-Arabista Al-Ovairan. Okei? Okay? Mä olisin oikeesti ottanut. Al-Haberki saattaa olla semmonen, mikä voi saada täältä, mutta niin kumpikaan kuitenkaan ollut. Se mä oon nyt muistin, mut olisi ehkä pitänyt pistää joku footpinni tänne taustalle, mutta mulle ei puhemies akkuu. No Morientes ei kyllä voi olla, mutta mä katson ihan varmuudeksi, että se ei ole Espanja. PR. Mä saatan oikeesti unohtaa joku tärkeä. Onko Portugalissa? Mä katon sieltäkin. Tää on niinku vaan pelkkää hakua montaa kyllä. Hei, Koreasta löytyy. Ei oo kuitenkaan Park Ji-sung. Hetkonen menas. Mistä Jaja Ture oli kotosi? Ei hyömmätti, mä oon Jaja Turen kotimaan. Onks Meksikosta? Mä Meksikosta on Campos, mutta täällä on Campos, huh. Ja Dudekil on Puolasta. Okei, mä alan pikkusen muistaa. Ja kun se on 87 max rating, niin tässä ei auta myöskään, että muistaa jotkut. Älä ole se. Tää latautuu entelevästi. Tää latautuu tosi... Okei, sä teet tolleen sitten. Sä teet tolleen, että sä heität mut pois tolleen just. Jos tää nyt on oikeesti toi Dudek ja toi Tiisaa tulee ärsyttävästi, niin ei juman kautta. Poland. Ah, okei, ei oo se. Pitää Hero tonne. Eppisempää. Okei. Muita kuin, no ei, en mä varmaan toi, Okocha ottaisin. Ei oo Okochakaan, mä en tiedä, riittääkö se reitingi. Ei saakeli, mikä oli Jaja Turen kotima? Mikä oli tämä, Ivory Coast. Ei oo Ivory Coastkaan, ei oo Ivory Coast. Mikä se on? What is it? Mikä se on? Siis niin kuin, niin, what is it?
Mun pakko katsoa Footwinista oikeesti, että mikä se on. Tai niinku mitä muita löytyy. Venas. Nakata, eli Japan. Mä en muista, onko sekään. Taitaa olla kyllä ratingin puolesta silleen riittävä. Eli Japan. Sori, kun tää on vaan tämmöstä ikonin jutuissa, mä muistan sen tää. Jos tehdään nyt tälle, katsotaan jokainen näistä läpi. Ei oo englanti. Katsotaan kuitenkin se Japan, sen mä muistan, mut. Onko populaari? Täällä on aika monta semmoista. Brolin. Okei. Sweden. Sweden etetään täältä. Se on tossa. Onko Brolin? Ei. Jajatur katsottiin. Ranska katsottiin alavaran. Capri Vila. Joo, oli näköjään myös espanjalainen. Hollantilainen. Älä ole se. Okei. Mikä se voi oikein olla? Jos on Donovan, se on ihan ok kortti, mutta se mä testan sitä, niin ei se ei ole erikoinen kuitenkaan. Mä jätän Markisio vikaksi, koska mä katon kuitenkin jo Turen, joten mä jätän semmosen yhden eeppisemmän vikaksi. Smolarekinkin mä vahingossa katoin silleen sillä tavalla, että mä katon sen Puolan, ei sillä tavalla. No joo, kyllä ymmärtää varmasti. N, nimittäin Norway, tossa älä oo Solskjær. Mikä se on? Kiini mattaisin kyllä ihan mielellään, se olisi ihan hauska kortti, ei mikään huonommasta päästä. Kun mä en ole varma, onko nämä kaikki, mitkä näissä on niinku populaarissa, niin onko nämä kaikki semmosia, mitä voi saada, mutta... no Kolumbia katsotaan. Sen ottaisin kyllä tosi mielellään. Siis hetkonen nyt, mä en tiedä, puhuks mä olla iloissa, koska nyt on niinku Donovan... Kiini ja Marquisio jäljellä. Donovan, Marquisio, Kiini, eli Irlanti, missä on Irlanti? Hetkonen. Irelandi, eikö se ole täällä? Ireland, hetkonen. Eikö niinku se on... Pats, eikö tässä pitää olla Irlanti? Hetkonen. Irland, missä on... Ai saakeli, sori kun tässä menee hirveän kauan aikaa, varmaan olette monet skipannu loppuun asti, mutta en mä kyllä syytä teitä. Niinku se on Republic. No Kiini ottaisin. Etkone. No, onko se sitten toi Sakeli Donovan? Onko se sitten tuo Donovan? Eli USA? USA. Se on täällä TZ taas mun mielestä, joo. United States. Ei, se oli vielä huonompi kuin se Donovan. Nimittäin Dempsey, ei saa. Mä olin jo ihan innossa, mä niinku ajatuksessa oli, että onko se Marquisio sitten, että se on niinku melkein ainoa, mikä jäi jäljelle Donovan jälkeen. Mutta sitten totta kai se ei ole vielä Donovankaan, vaan Dempsey, jonka hinta on semmonen 50 tonnia. Tää on varmaan koko pelin halvimmista, mitä tässä voi paketissa voi saada. Ei saakeli. No, ei voi mitään. En mä tää kyllä mitään käyttöä löydä. Donovan olisi ollut jotenkin förtti. Tai se olisi mennyt, no, kyllä se tuonne laitaa kai voi pelata, se voi pelata LV-tä, periaatteessa voi muuttaa sen sitten RV-ksi ton ja LV-ksi. MP tästä, meneekö tää hyvin 4-2-2-2 formatissa kävinä? En mä tiedä. En yhtään osaa sanoa, herranjestas, toi on kyllä huono, ei. No, kommentoikaa tosiaan sitten, mitä saatte sieltä itse, ja tehdään vielä... Kun tuolta oli tullut 75 plus player pickkejä, jotka on kyllä aika huonoja sen takia, koska siellä on vain kaksi valintaa. Mutta nämä on tosi halpoja, joten ei periaatteessa voi valittaa yhtään. Niin tehdään kaksi tämmöistä SBC:tä ja katsotaan, mitä sieltä oikein tulee. Mä tein yhden tossa off-kamera ja sieltä tuli muistaakseni taisi olla toi Brantti. Niin se ei ollut ihan class kuitenkaan, mutta joo. Aloitan tää tosi nopeasti, koska... Ei näissä kuitenkaan mitään erikoistua, kun tässä on kaksi valintaa, jotka 75 plus. Ellei niinku player pickeissä ylipäätään ole jotakin hemmetin muista taikaa, mutta mä en oikein usko. Mut joo, tehdään nyt kaksi tosiaan. Ja kertokaa myös, että jos olette avannut 75 plus player pickeä, niin mitä olette sieltä sitten saanut. Tänään taas maanantai on yleensä tunnettu semmoset niinku suurimmat kontenttipäivä, koska just tulee yleensä tämmöisiä vähän erikoisia. Muistaakseni viime viikolla tuli just se ikon paketti ja tällä viikolla tuli just tää herropaketti ja kaiken näköistä tulee. Olisiko tää toki erikoista? Taas se Brantti. Tää on vielä yksi, kun tää on sen verran nopeita, että tässä voi oikein puhua mitä vaan. Mut sanotaanko kyllä, että Alo Vairan, se kuulostaa tyhmältä, mutta se
olisi ollut yksi mun lempparikorteista, koska tota siis, sehän siis saa jo 3 kemistin jo siis ihan sille, että se on olemassa itse. Niin tota, mulla oli silleen, että jos mä hankin LVX vaan Laliigasta, tai sitten ihan sama Valioikasta tai Laliigasta, niin mulla olisi riittänyt niinku 33 kemistriin, koska silloin 3 tuolla Alovairanilla. Niin, niin se olisi ollut kyllä kova. Mä olisin jopa ottanut sen mieluummin kuin Mark Eason, koska Mark en tietenkään oikeesti olisi ottanut, mutta you know, se olisi ollut helpompi linkata, mutta totta kai niin ykkösenä olisi sitten Jaja Ture, koska se olisi ollut kaikista simppelein pistää tiimiä ja mun Makelelle olisi ollut kyllä niin iso upgrade siihen Makelelleen. Totta kai Mark Eason kyllä olisi ollut, en mä sitä nähdä sanomaan yhtään. Mark Eason ja Jaja Ture olisi ollut ne 2 isointa, mitä mä olisin halunnut kyllä saada. Ne kortit olisi ollut ihan siis mielettömän hulluja. Mutta tehdään vielä 1.75+ p-pikki ja sitten kyllä lopetetaan tämä video, kun tästä tuli aika pitkä video kyllä muutenkin jo. En mä tiedä. Tuossa meni niin kauan aikaa, mä en tee ikinä leikkaa noita ruletteja, kun ei se ole mitään järkeä leikata niitä, niin saatte nähdä, kun mä struklaan, kun mä etin niitä Psyklin pelaaja. Mut joo, avataan vielä 1 p-pikki ja sitten kyllä lopetetaan tämä video tähän. Ja sieltä tulee Rubreakers joku. No ei tullut, okei. Okay. Koke sieltä nasahti ja tosiaan mä myin sen Lundbergin vähän halvemmalla. Pitäis muuten katsoa, eikö tää video vois olla tosiaan tässä. Eli hei, kiitos kun tää video, muistakaa painaa tykkää sitä tai kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka, moi!